Morjesta, Pelikans-organisaatio ja Lahden hienot lätkäfanit ja terveiset täältä aurinkoisesta Itävallasta. Ja onnittelut Lahtikiekolle, joka on tehnyt erittäin pitkän ja ansiokkaan matkan suomalaisen ja lahtelaisen jääkiekon eteen. Sain itse olla mukana muutaman vuoden, noin 10 vuotta sitten tässä Pelsu-organisaatiossa ja se oli hienoa aikaa. Pääsimme silloin myös maistelemaan ihan suomalaista kärkikiekkoa ja olimme SM-finaaleissa mukana. Harmi vaan, että se päättyy silloin hopeaan, mutta uskon tällä hienolla työllä, mitä te siellä jatkuvasti teette, että joku päivä nekin mitalit vielä kirkastuu. Jatkakaa samaan malliin. Ja mikäli oikein muistan, niin taitaa olla 10 vuotta täynnä, kun viimeksi päästiin Helsingin IFK:n rakkaan vihollisen kanssa viettämään täällä Lahtihallissa tai siellä Lahtihallissa legendaarisia Tapanin tansseja. Toivottavasti tästä illasta tulee myös yhtä ikimuistoinen. Hyvää joulun aikaa ja rauhallista joulua ja jatkakaa hienoa työtä.